Lanupuisto on ainutlaatuinen veistospuisto Lahdessa, joka sijaitsee Kariniemenmäellä. Puistoon on useita kulkureittejä eri suunnista. Vaikkapa puulajipolkua Vesijärvenkadun puolelta tai Kariniemen puistotietä pitkin. Viimeisimpänä vuonna 2023 avatut kuntoportaat johdattavat suoraan Hellä-Kivi-teoksen äärelle. Lanupuisto tarjoaa kävijöilleen mahdollisuuden kokea taide luonnon keskellä, ja se on suosittu kohde niin paikallisten asukkaiden kuin matkailijoidenkin keskuudessa. Puisto on tunnettu 12 suuresta betonista valetusta veistoksesta, jotka on luonut kuvanveistäjä Olavi Lanu. Veistokset rakennettiin vuosina 1989–1992 ja ne on suunniteltu sulautumaan ympäröivään luontoon. Puiston veistokset ovat saaneet inspiraationsa Lanun perheenjäsenistä, oppilaista ja ystävistä, ja ne muodostavat yhtenäisen kokonaisuuden, joka elää vuoden aikojen mukana. Lanupuisto on paikka, jossa taide ja luonto kohtaavat harmonisesti. Lanupuisto on avoinna ympäri vuoden ja sinne on vapaa pääsy. Puisto tarjoaa kauniita ja rauhallisia istumapaikkoja, joten se on ihanteellinen paikka rentoutumiseen ja taiteen nauttimiseen luonnon keskellä. Vuoden aikojen vaihtelut tuovat puistoon oman lisänsä, ja se onkin erityisen viehättävä paikka esimerkiksi syksyisin, kun lehdet värittävät maisemaa. Veistokset ovat osa Lahden kaupungin julkista taidetta, ja ne tarjoavat ainutlaatuisen kokemuksen niin paikallisille asukkaille kuin kaupungin vieraillekin. Puistossa voit kokea Olavi Lanun luoman taiteen, joka sulautuu harmonisesti ympäröivään luontoon ja kutsuu löytämään ja kokemaan veistokset omalla tavallaan.